against the cage. Jamia Chappi vastaan Eva Dorte. Dorte muutaman sentin pidempi, parin sentin riitsi, ulottuvuus etu, rekordi ammattilaisena. Pikkasen Jamia isompi, mutta Chappilla on kokemusta amatöörikehistä, joten eiköhän tämä aika tasainen matsi tule olemaan. Introducing first, fighting out the blue corner, a mixed martial artist with a professional record of 4 wins and 2 losses, weighing 56.9 kilograms. Hyvät naiset ja herrat, sinisessä kulmauksessa ranskalaisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 53,9 kiloa. Hänen ammattilaisotteluhistoriansa kuuluu 4 voitettua ja vain 2 hävittyä ottelua. Ladies and gentlemen, representing France, Eva Dorte! Standing across the cage, fighting out the red corner, a mixed martial artist with a professional record of 1 win and 1 loss. Hyvät naiset ja herrat, punaisessa kulmauksessa suomalaisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 56,9 kiloa. Hän on ammattilaisurallaan voittanut 1 ja hävinnyt 1 ottelun. Ladies and gentlemen, representing Finland, Jamia Chappi! Illan seremoniamestari Veli-Matti Viitanen on esitellyt gladiaattorittaret. Jamia Chappi vastaan Eva Dorte. Tässä nähdään Tampereen jujutsu-koulun kasvatti Chappi lähikuvissa. Nyt lyödään maailman yksinäisimmän paikan ovi kiinni, eli 8 kulmainen häkkioktagon on ovet sulki ja nyt 3 sinne jää. Yksi kattoo päältä, että kaikki menee taiteen ja sääntöjen mukaan. Ja moni on kuvannut tätä paikkaa maailman yksinäisimmäksi. Ja katso Aleksi Chappin aloitusta heti rohkeasti suorilla eteenpäin. Joo, molemmat kyllä tuli rohkeasti eteenpäin. Et niin kuin sanoin, että ei taka-askeli. Oh, ja sieltä vahva takakäsi Dorteelta. Joo, ja olin tuossa sanomassa Dorte rohkeasti eteenpäin. Hyvin Chappi vastasi niihin, mutta tähän kieli sitä, että ranskalainen on tänään ihan tosissaan ja täysillä lähdössä. Heti alusta liikkeelle, heittää etumaisella alapotkua ja lähtee lyömään. Ja ehkä tässä sitten on sitä pienimuotoista taas yllätysmomenttia. Tiedetään se, että Dorteella judotausta, mutta lähteekin ottamaan kovaa ja hyvin pystyjä. Ennen kaikkea, niin kuin sanoit tuossa ennakkostudiossa, niin on semmoinen väkivahva jyrä, vähän rugbytaustaa ja aika kovan oloinen ottelija. Joo, molemmat on aika väkivahvan olosia. Olosia ottelijoita, ei ole hirveän teknistä nekkaamista ollut vielä, että aika tollaista väkivahvaa, isoja lyöntejä, isoja potkuja. Chappi pitää keskihäkkiä hallussa ja yrittää pitää Dorteen loitolla, miettien ehkä omia vastahyökkäyksiä. Chappi on enemmän tällainen vastaiskiä ottelutyyliltä, että antaa ehkä kaverin tehdä ekana ja sitten lyö omat iskut sinne perille, niin kuin äsken nähtiin. Eli jäi tuohon tilanteeseen, ei pakittanut, vaan pieni väistö ja sen jälkeen lyönnit. Nyt Dorte oikealla kädellä lyönti, Chappi torjuu heti eteenpäin lähtee lyömään. Nyt osuu hyvin ranskatar. Se on etumaisen käden suora. Monet sanoo, että vasen suora, se on kaikista pehmeä lyönti ja sitä ei koskaan salilla oikein kukaan halua harjoitella. Mutta silloin kun se päästään lyömään hyvin, vartalo kiertyy, kaveri tulee vähän vastaan. Näin pienet hanskat niin kuin tänä iltana, eli nuo 5 unssin painoiset, niin kipeätä se tekee. Tekee kipeätä ja muutenkin erittäin painavia iskuja nähty jo tähän mennessä. Et molemmat on osunut hyvin lyönneillä ja kovilla alapotkuilla tuonne. Vauhdikas ensimmäinen erä. Vielä yhtään painitilannetta ei ole pari minuuttia menty ja illan promottori One Silvera muun muassa nosti esille tuossa ennakkostudiossa, kun täällä esiteltiin paikalla olevalle VIP-yleisölle tätä iltaa, niin nimenomaan tämän ottelun. Tämä on mielenkiintoinen ennakolta kortilla. Yleensä aina puhutaan pääottelusta, mutta tämä on osoitus siitä, että esikorttiottelutkin voi olla huippuluokkaa. Siinä Chappilta hyvä taimaisen käden suora tuolta kaukaa. Siihen ei tule jatkoa. Pitää koko ajan häki keskiosaa hallussa. Dorte koittaa vähän jujuttaa ja sen jälkeen taas alapotkua tuonne sisäreiteen, mutta ei ole
Tamperelainen Moksiskaan koko ajan keskittyy. Siinä hyvä torjunta. Torjunnan jälkeen lyönnit ja taisi vasen koukku vähän osua myös sinne nenävarteen Dorteen osalta. Aika tasaisen vahvasti vaihtuu tämä, että molemmat prässää vähän vuorotelleet. Välillä Schappi on tuossa painostamassa Dorteita ja sitten taas välillä Dorte lähtee painostamaan Schappia häkkiin vasteen. Tasasta liikettä ollut molemmilla. Sieltä tuli hyvä yläpotkun blokki Schappilta, oma hyökkäys perään. Mutta kyllä käytäntö on osoittanut, että ensimmäisen 3 minuutin aikana käytännössä Schappi koko ajan yrittää imuttaa, saada Dorteen tekemään aloitteet, tulemaan eteenpäin, siitä blokki tai väistö ja sen jälkeen kova kontraus. Ei Schappi ole lähtenyt itse niin paljon hyökkäämään ja nyt tulee ensimmäinen tilanne, kun mennään tuonne tontin puolelle ja sieltä nopeasti noustaan pystyyn, mutta oli Dorteella ehkä halua, että lähdetään kokeilemaan painin välillä. Joo, mutta oli tosi hyvä painitilanne Schappilta, että hienosti lähti heti skrämpläämään, huomasti joutuu alle, lähti painiin, lähtee nousee ylös, todella hienosti nousi ylös sieltä. Nyt ollaan taas siinä keskellä. Nyt lähti Schappi ekana hyökkäämään. Tätä ei ole montaa kertaa nähty tämän matsin aikana. Ja sieltä tuli vähän kohokoukkuun vastaan, eli siellä Dorteekin löi hienosti taimaisen kohon tuohon leukkaan. Ja nyt taas Schappi imuttaa. Katsotaan, mikä on Dorteen hyökkäys. Noin. Taas Schappi lähti ekana tekemään. Joo. Onko tullut kulmasta huudot, että otetaan itse aloitteen? Mutta se on tosi hyvä, että on muuntautumiskyky, että ei aina ottele samalla tavalla, vaan pystyt yllättämään kavereita. Jos olet vastaiskeä normaalisti, niin pystytkin vähän muuttaa sitä sun pelikirjaa ja tekee vaikka itse hyökkäyksen ekana. Tuossa nähtiin jälleen Schappin oma hyökkäys, 3 lyöntiä ja ihan perusnyrkkeilykävelyllä eteenpäin. Viimeinen osu, nyt hän tarjoilee potkua tonne ylös ja noita odottelinkin jo vähän lisää. Toivotaan, että vielä kokeillaan monipuolisesti, ei pelkästään potkuja tonne alas, vaan välillä vähän jekutetaan ranskatarta ja viedään potkuja tonne ylös. Nyt tulee Dorte iholle kiinni ja painaa Schappin häkkiä vasten. Siinä ei vähän näytti siltä, että saa alas vielä, mutta nopeasti Schappi tostakin tilanteessa nousi pystyyn ja sen jälkeen ollaan tuossa pystypainissa. Nyt Schappi pystyy kääntämään Dorteen häkkiä vasten. Kyllä luulisi, että tuossa pitäisi olla vähän varuillaan Dorteen judotaustan takia, mutta hyvin ainakin tähän mennessä Schappi on saanut puolustettua noin hyökkäykset. Ja ollaan tällaisessa aika 50-50 painipositiossa. No sieltä tuli hieno kamppi Dorteelta, mutta pikkasen liian myöhään. Et kyllä tuo hyvältä näyttää tuomareiden valossa, mutta ei saanut hirveästi mitään aikaansa. Tasaisessa erässä tuomarit hakevat tietysti noita tilannevoittoja mahdollisuuksien mukaan. Ja jos mietitään tota tilannetta, että tulee tuohon aivan erään loppuun, niin se oli hyvän paikkaan, mihin pääsi Ranskata Dorte tuon alasviennin tekemään. Ja tuomariarvosteluissahan nimenomaan tänään, kun käytiin kuuntelemassa pienimuotoinen sääntökokous, niin välillä kotikatsomoon ja faneille välittyy semmoinen tunnelma, että ottelu on tasaisempi, mitä pisteet antaa ymmärtää. Että joku ottelu päättyy 3-0. Ja vaikka se on ollut tasainen, mutta tuomarit nimenomaan muistuttavat aina siitä, että jokainen erä arvostellaan omana yksikkönään. Erä voi olla tosi tasainen, mutta siitä kun voittaja haetaan, niin lopputulos voi olla aika iso pisteellinen ero, vaikka meille tänne katsomoon näyttää siltä, niin se on ollut tosi tasainen. Juuri näin, että sä sen tiivistit hyvin, mitä meille tuolla takahuoneessa sanottiin. Että ehkä ollaan vähän väärin informoitutkin aiemmin tässä, mutta aina oppii uutta. Minuutin tauko pidetty ja siitä lähtee erä numero 2 liikkeelle. Ensimmäinen erä oli meikäläisen mielestä kyllä niin tasainen, että saa nähdä, miten tuomarit siitä kaivoi. Eli siinä oli, Schappilla oli hyviä osumia, niin oli Dorteella yksi alasvienti tuossa lopussa, että mitä tuomarit sitten arvostaa ja painottaa. Mutta hyvin tasaisissa merkeissä varmasti ensimmäistä erää mentiin. Nyt koittaa Dorte vähän tuollaisella pienellä hypyllä, supermieslyönnillä, etumaisella kädellä jujuttaa itselleen osumaan. Nyt pudottaa vähän omaa painoa, ei jalkaan asti, menee tuonne kainaloihin ja yrittää sieltä kaatoa. Schappi nopeasti irti ja taas ollaan niin sanotulla kaukoetäisyydellä pystyssä ja jotenkin tuntuu, että tämä Schappille sopii hyvin. Taas vähän imutetaan ja ollaan valmiina. Omaan silmään ainakin tuntuu siltä, että ei välttämättä tähän niitä tuomareiden pistekortteja. Sen verran painavia osumia on tullut perille molemmille. Jotenkin näkisin se, että jossain vaiheessa saattaa tulla se iso osuma. Ei välttämättä suoraan tyrmäystä, mutta siitä joku jatkotilanne matossa ja ottelu saattaa olla aika nopeasti ohikeet. Molemmilla naisilla tuntuu olevan sen verran lyöntivoima. Katsotaan, miten asiantuntijakommentaattorimme Aleksin
näkemys tänään toteutuu. Kovia iskuja edelleen molemmat viljelevät, eli ei turhaan naputtella, vaan tuntuu siltä, että heti kun tulee se paikka, niin siitä ladataan ja kokeillaan, että josko saataisiin lyötyä kova isku. Nyt tuomari laittaa homman hetkeksi poikki. Taisi tulla alasuojaan osuma, joo, mutta ei mitään hätää, sanoo Dorte. Ja tästä taas homma jatkuu. Molemmat tarjoilevat etumaista. No, siinä vielä tulla pieni päitten kolahduskin, mutta ei onneksi mitään vakavempaa. Tuossa on herkullinen paikka kyllä, kun Dorte on hakenut nyt noita alaspientejä. Oi, mutta nyt alkaa löytyä vähän aukkoja. Joo, niin lyödä sinne, mutta tuossa Dorte taas hämäs. Ehkä Chappi odotti vähän niin kuin painitilanteeseen menoa ja löikin kovan oikean koukun yli tuosta vasemmalle. Tuossa taas Dorte näytti, että hänelläkin on kyllä tukevat vedot, että tarkkana pitää Chappin olla. Nyt ollaan vähän pidemmällä etäisyydellä, molemmat ottelijat lyö aika paljon suoria tuossa ja ollaan tällaisella potkuetäisyydellä, kumpikaan oikein on lähtenyt rohkeammin. Siellä Dorte lähtee tulee eteen, rikkoo tuota etäisyyttä, mutta palaa välittömästi tuonne vähän pidemmälle otteluetäisyydelle. Nyt olisi kiva nähdä jommalta kummalta ottelijat, että se on selkeä irtiotto. Tossakin Schappi lähti tekemään sitä, mutta sitten palaa heti takaisin tänne pitkälle otteluetäisyydelle. Et olisi kiva nähdä, että oteltaisiin vähän enemmän tuossa lähietäisyydellä, vähän pidempään. Siinä tuli taas vähän iskujen vaihtoa. Ja nyt kolme lyönnin kombinaatio Dortheelta. Sapillakin on ollut muutamia paikkoja, hyvin osunut noin suorilla. Niin kuin sanoit, niin palaa taas siihen hyvään pakettiin. Ja noissa voisi olla ehkä jatkoilla paikkaa, eli nostaa sitten piilosta vähän potkua ylös tai jaloille. Nyt hyökkää Chappi tupla vasemmalla. Siinä ehkä olisi ollut paikka koittaa vielä nykästä pitkä oikea sinne perään. Tällä kertaa hän ei sitä tee. Ja nyt lyö oikea suora vasemman koukku. Vasen koukku osu. Oli semmonen laajakaarinen huitasu. Ja nyt tulee Chappilta. Ei kun Dorthelta kovat iskut. Eli kyllähän aika hurja, kun mietitään, että noin 57 kiloisia ottelijattaria, niin todella tukevat on iskut molemmilla. Oli kyllä tässä niinku karvat nois pystyyn ja heräs oikein huolella. Et ei sille tois ollut yhtään unisenakaan, mutta kyllä tässä niinku tuli sen pieni ekstra herätys tähän päivään, että ei tämän, niin kuin mä sanoin, että ei kyllä tässä joutuu hereillä olemaan koko ajan, kun tollaisia iskuja tulee. Älkää menkö jääkaapille ja kato Dorteen oikein silmän alapuolella olevaa turvotusta. Chappi pääsi lyömään sen vasemman koukun, niin kyllä se kipeätä on sinne siellä, tehnyt siellä. Aika pahasti turpoa. Ja nyt tulee pitkältä vasen suora Chappilta. Chappi alkaa kääntää. Joo, toi on tosi. Nyt Dorte hakee alasvientiin. Todella pahan näköinen toi silmä. Molemmat hetkellisesti heitti vähän isomman vaihteen kehiin. Nyt taas rauhoitutaan pikkasen. Tasotetaan pikkasen hengitystä. Minuutti jäljellä. Molemmat ehkä hakee vielä sellaisen loppuspurtin tähän. Yrittää voittaa sitä erää itselleen. Sieltä tulee Dorteet alas vienti, mutta pikkasen jäi vajaaksi. Chappi saa hyvin puolustettua, käännettyä tämän tilanteen. Työntää Dorte häkkiin vasten, lähtee hakee jonkinnäköistä kimuraotetta sieltä. Dorte taitaa olla yhdessä jalassa kiinni. Hyvin Chappi puolustaa, lähtee painamaan päätä alaspäin, tasapainoilee toisella jalalla ja saa puolustettua Dorte alasvientiyrityksen. 25 sekuntia aikaa jäljellä. Seinää vasten molemmat pyörivät parikymmentä sekuntia ja nyt tähän erään Chapilta vielä joku kiva alasvienti, niin se on varmaa, että toinen erä laitetaan näyttävästi suomalaiselle. Toki se on nytkin jo meidän sinivalkoisella laseilla menossa sinne, mutta nyt Dorte tulee taas niin kuin ekassa erässä tuossa lopussa. Toivotaan, ettei tuomareiden papereissa pääse varastelemaan näitä eriä. Kaksi alasvientiä molemmat aivan erän lopussa. Mutta on paha näköinen silmä, että ne kuuluisat... Itsekin pitelisin sitä. Että ei ne kuuluisat Keke Roosbergin pelilaiset ei peitä huomenna tota. Että tuossa on puol poskeen mustana kyllä. Toivotaan, että siellä osaa kulmamies hommansa ja saa edes vähän laskettua tuota turvotusta jäillä tai jollain. Ei nyt tyytyy ainakin hieroa peukalolla, mutta tärkeintä on vähän yrittää saada sitä turvotusta laskea. Tossa toi Dorte, hyvä osuma. Ja Dorte, sitten Chappi vasen koukku. Eli jos puhutaan siitä valmentajan painajaisesta ristiinlyöntitilanteesta, molemmat pääs kolauttaa, kummallakaan ei ole pölyä hyllyllä, mutta lopputulema on se, että Dorttella on aikamoinen mustelma tuossa silmä-alapuolella. Ja nythän se tuli lyönnistä, eli ei päiden yhteen kolahtamisesta. Ja ei nyt tarvi olla mikään hirveä Einstein, niin kyllähän Chappille annetaan vähän ohjeita, että kokeile siihen pamauttaa, että hommahan menee poikki, jos toi
turpoa, että silmä menee kiinni ja se on tullut nimenomaan lyömällä. Joo, siinä on nyt vaan paha, kun se muistelma on tuossa silmän alapuolella, että ihan pahin mahdollinen se ei ole. Mutta jos ei jonkun viillon saisi vaikka aikaiseksi, niin se voisi näyttää pahalta, että siinä vaatisi jo lääkäri varmaan käy vähäkin. Viimeinen erä. Tasaisesti noussut koko ajan tahti tässä ottelussa. Katsotaan, jatkuuko sama meininki viimeisessä erässä. Ja todella hyvä kunto. Tässä on ottelukunto molemmilla. Tempo on ollut kova ihan alusta ensimmäisestä erästä, ensimmäisestä hetkistä saakka. Ja ennen kaikkea se, että semmoinen pehmeä naputtaminen ei tietenkään ole niin raskas, mutta kun nää lyö koko ajan kovalla kädellä, niin toi käy kyllä voimien päälle. Käy voimien päälle. Todella kova kuntopohja on molemmilla. Ja itse on ainakin yllättynyt, että kyllä jos noin kovaa lyö koko ajan ja noin kovia painitilanteet, niin vaikea nähdä, että et olisi normaalisti näin hyvällä jalalla vielä viimeisessä erässä, mutta kummasti vaan naiset jaksaa painaa. Ehdottoman hienosti. Ja sitten tietysti molemmat on fiksuja, kokeneita ottelijoita, että vaikka vedetään kovaa, niin ei riuhdata silleen niin kuin ekoissa matseissa, että lyödään kaikki ja välillä osuu vähän tuomari avustajankin, että nämä kumminkin hakee noita paikkoja, mutta aina kun se paikka tulee, niin sit nykästää kyllä aika tukevasti. On ja rennon kovaa, ei lähde yhtään puristamalla, vaan tollasia bokraustyylisiä rennon kovia ruoskia, niin kyllä siinä jaksaa painaa. Nyt näyttää Dorteen aavistuksen väsyneemmältä, jos katsoo kehon ilmettä. Zappi jaksaa hyvin, liikkuu hyvin. Ja nyt liike voi olla myrkkyä Dorteelle ja totta kai kovat osumat. Ja siihen pari kovaa, niin voisi kuvitella, että Ranskatar taas haluaa viedä ottelua mattoon ja päästä vähäksi aikaa sinne makailemaan. Lisää prässiä. Nyt on Zappin paikka, Dorte liikkuu alta pois. Ja jos sieltä tulee kaksi kovaa. Ja nyt kun katsot tuota Dorteen työskentelyä, niin omat lyönnit vähän hidastuu nyt. Et nyt alkaa vähän väsymyspaino. Joo, kyllä niin kuin sanoit, että kyllä se on nähnyt tuossa liikkeessä, että tekee paljon, mutta se on vähän tuollaista, paremman sanan puutteessa, niin lainataan englantia, vähän tuollaista sloppimaista, vähän hutiloida. Oi, sieltä tuli spinning back. Vähän hutiloiden noi tekniikat kuitenkin. Zappi on vähän sellainen terävemmän olonen. Sieltä tuli hieno judoheitto Dorteelta. Joo. Väsyneen olenne, mutta silti jaksaa kaivaa itsestä vielä se yhden vaihteen. Joo, ja musta tuntuu, että Dorte on hakenut sitä paikkaa, että tossa pystyisi pikkusen paukkuu omissa enemmän kuin pitäisi, ja nyt viedään mattoa, ja hän pääsee ehkä sille paraatiosa-alueelle, ja tässä on noin 2,5 minuuttia Ranskatarren kannalta, niin aikaa kaivaa se voitto, ja tietysti pitää tilannehallintaa ja yrittää voittaa tätä viimeistä erää. Nyt katsotaan, mitä Zappi tekee, ja pääseekö kapuamaan tuolta pystyyn. Katsotaan, mitä Chabinaattorin jiu-jitsu selältä, miltä se näyttää. Tällä hetkellä tyydytään pitää kaveri suljetussa gardissa. Eli päällä oli ja nyt tässä tapauksessa Dorte tyytyy vaan oleen tuossa jakaan pieni isku. Dortelle riittää tällainen näennäinen hallinta tässä päällipositiossa ja Chabin taas pitäisi aktiivisemmin hakea kaikennäköisiä lopetuksia tuolta alta tai kokeilla sviipaa vastusta. Nyt lähtee hakemaan häkistä tukea, ehkä hakee suoraan käsilukkoon. Dorte tiedostaa hyvin tämän ja puolustaa sen olemalla tuollaisen tiiviin pakettina Chabin päällä. Ja se on tietysti tärkeää, että Dorte on koko ajan aktiivinen tuossa päällä tai tuomari nostaa homman pystyyn. Joo, just näin, että kyllä siinä koko ajan pitää pikkasen tehdä tai muuten häkkituomari valittaa aktiivisuuden puutteesta ja nostaa ottelijat pystyyn. Nyt tähän mennessä ainakin Dorte on tehnyt tarpeeksi, mutta nyt vähän passivoitu. Ei ole enää lyönyt pitkään aikaa ja tai Saaltonen tuossa vähän varoitellakin jo. Noin. Fiksusti ottelee Dorte. Kyllä. Ja nyt tulee kovia iskuja. Nyt pitää Shamia Shabin vähän rohkeammin lähteä tuolta alta pois. Enää reilu minuutti jäljellä ja ei voi luottaa siihen, että häkkituomari nostaa ottelun pystyyn, mutta tällä kertaa niin käy. Mikko Aaltonen näki, että ottelutilanne oli vähän liian passiivinen ja nosti molemmat ottelijat pystyyn. Ja nyt aktiivinen Dorte oli tuossa matossa. Katsotaan, kuinka väsynyt hän on. Ja nyt muistetaan se, että jos Zappi haluaa kairaa tämän viimeisen erän itselleen, niin hänen pitää vähän hyökätä. Ja yleisö lyö isoa kättä yhteen. Kulttuuritalolla kannustaa kovasti Samia Zappia, Tampereen jiu-jitsu-koulun kasvattia. Uran ensimmäinen cage-ottelu, cage-debyytti tehdään tänään ja totta kai siitä halutaan voitto. Ranskalainen on toistaiseksi eri mieltä, 25 sekuntia aikaa jäljellä. Pikkusen hitaitaan Ranskattaren lyönnit ja erittäin väsyneen oloinen on tällä hetkellä. Pääseekö Zappi osumaan siinä? Hyvin yksi osu. Oikea. Hyvin osuu aina välillä. Saa estettyä noin Dorteen alasvientiyritykset tai iholle menoyritykset ja osuu kovilla painavilla lyönneillä perään. Mutta nyt pitäisi rohkeammin lähteä hyökkäämään.
Ja siihen loppuu tämä ottelu. Shamia Chappi nostaa kädet ylös. Hän on sellaisilla fiiliksillä, että voitto tänään tulee. Dorte on väsynyt, käy kiittämässä Shamiaa. Ja kohta jännitetään, miten arvostelutuomarit tämän ottelun näki. Ja nyt myös Dorte nostelee käsiä yhteen. Ja tässä on semmoinen tyypillinen ottelu, joka ottelutapahtumien mukaan on aika tasainen, mutta silti lopputulema voi olla 3-0 jompaa kumpaa suuntaan. Joo, just näin. Mutta oli muuten kaiken kaikkiaan erittäin hyvä ottelu, varsinkin illan avaavaksi. Et ei nyt tullut mitään lopetusta, mutta saatiin vauhdikas, viihdyttävä ottelu. Ja aivan varmasti Kulttuuritalo yleisö tykkäsi ainakin. Siinä nähdään vielä vähän parhaita paloja ottelusta. Siinä tulisi Dorteen hieno spinning backfist suoraan Schappin leukaan, mutta ei ihan hirveästi hätkähtänyt. Ja siinä tulee vielä tämä, oliko toisen erä? Kolmannen erä. Lopulla judo heitti. Ei, toisen erä. Niin kuin hidastuksesta nähtiin, molemmat osu, molemmilla oli hetkensä ottelussa ja nyt jännitetään, miten arvostelutuomarit tämän kamppailun näkivät. Vielä ollaan siellä toimitsija pöydällä helmitaulun kanssa laskemassa pisteitä yhteen, pisteet laskettu yhteen ja nyt kuullaan tuomio. Ladies and gentlemen, after three full rounds, we have a judges' scorecard for the decision. All the judges scored the fight 29-28, and winner by unanimous decision, Shamia Chappi! Shamia Chappi 29-28 kaikkien tuomareiden papereissa. Ottelu päättyy 3-0, eli oli tasainen niin arvostelukorteilla kuin myös häkissä. Joo, tasainen ottelu oli ehdottomasti, niin kuin sanoit, korteilla ja kyllä se kaikki nähtiin, että siellä oli tasaväkistä kamppailu. Shamia, onneksi olkoon ammattilaisuran toinen voitto ja ensimmäinen voitto tässä häkissä. Minkälaisia fiiliksiä? Tosi hyvä fiilis. Mä sanoin tuossa pari tuntia sitten, kun mä ekan kerran astuin tähän kehään, että silloin kun mä aloitin vapaa-ottelun muutama vuosi takaperin ja silloin Miksu Tampereelta otteli Keitsissä. Ja mä katsoin, että ihan hiton siistiä. Mä en tule koskaan olemaan tuolla. That's more. Annetaan isot aplodit. Kerro, osaatko pukea sanoiksi jotain tästä matkan varalta? Minkälainen se tie tähän pisteeseen on tähän asti ollut? En osaa sanoa, että mikä tähän varsinaisesti on tuonut, mutta kyllä mä sanoisin, että se amatööriura, mikä tuossa nyt on tullut tehtyä ja kokemus, mitä sitten on ulkomailta saanut, niin mä luulen, että se ehkä vakuutti. Et kiitos vaan One ja Jukka, joka on mahdollisuuden tulla tänne. Ja tänään vastassa oli melko kokenut, aika kova ranskalainen pystyottelija ja molemmat halusitte selvästi pitää aika pitkään tuota ottelua pystyssä ja lyödä ja potkia siinä ja selvittää välit näin. Oliko oma gameplani myöskin se, että pidät ottelun pystyssä niin kauan kuin mahdollista ja koetat lyödä vastustajan pois? No joo, kyllä mun piti olla vähän aktiivisempi tuossa, mutta kyllä mä ajattelin, että mun vahvuus on kuitenkin tässä matsissa se pystyy, että pidetään se siellä niin kauan kuin pystytään ja katsotaan sitten, miten se paini judokan kanssa menee. Ei se nyt vakuuttavasti mennyt, mutta ensi kerralla paremmin. Niin, pari nopeita alasvientiä sieltä tuli aika sähäkästi, mutta mikä sun oma fiilis oli siitä, että miten pystyssä, kuinka kovia osumia tunsit, että hän sai lyötyä perille? No mä odotin, että se lyö kovempaa. Että se sitten ei tuntunut oikeastaan itsestä. Että kyllä sieltä tuli hyviä osumia, mutta mä vaan sain ne paremmat sitten itse. Onneksi olkoon, hieno voitto. Kiitos, ja kiitos Kultsa. Shamia Chappi. Ilta avattu, Shamia Chappi. Tää on kamppailu-urheilua parhaimmillaan, eli
Ensiksi mennään salille, innostutaan jutusta, sitten tullaan yleisö. En ikinä uskalla tonne, että en mä tonne pääse. Ja kun tehdään töitä, niin jonain kauniina päivänä tuolla häkissä ollaan. Just näin, tää oli vaan hauska tää, että ensimmäinen ajatus mikä tulee, että sä katsot tonne, sä ehkä haluut sinne, sä sanot, mä en tule ikinä olemaan tuolla, mutta jokainen tavallaan, ja ei ole selkeästi vaikuttanut Chapin menestykseen, että silti on täällä, vaikka ajatteli noin, kun jaksaa painaa duunia, usko itseensä. You are about to experience the cage.